Hei kaikki, tervetuloa pikaparatiisiin. Tää on mä teen nyt nopeasti videon. Ai vittu, mä muuten googlataan aikaa. Aiheesta nimeltä Tubecon. Eli jos et tiedä mikä on Tubecon. Tubecon on tämmönen Suomessa, Helsingissä, Hartwall Areenalla järjestettävä tapahtuma, missä YouTubers, eli YouTuben videoiden tekijät, ja niiden katsojat niin kohtaavat. Ja tää on Hartwall Areenalla tänä kesänä elokuussa 12. ja 13. päivä. Kellonaikoja en tiedä, mihin aikaan, mutta mun mielestä on aamusta iltaan, läpi yön. Yhden päivän lippu 23.50, kahden päivän lippu 33.50. Eli suosittelen ostamaan kahden päivän lipun, koska jos niinku haluaa kaiken irti tästä tapahtumasta, ne voi ostaa lippupisteestä. Olen siis tulossa itse sinne. Olen tällä hetkellä Englannissa, mutta tulen ensi keskiviikkona Suomeen tätä tapahtumaa varten, eli teitä varten tulen Suomeen. Teitä varten tulen matkustan Englannista Suomeen näkemään teitä. Mä en tulossa sinne, mulla on siellä special, ei oo special meet and greet, vaan siellä on special meet and greet, mutta ei valitettavasti mulla, ehkä ensi vuonna sitten. Mutta mulla on siellä pop-up meet and greet, eli perjantaina 12. päivä kello 17-18, eli kello 5 kello 6. Ja mulla on se, mulla on jo Emilin kanssa, eli Jan Emilin. Eli Emilin kanssa siis, näin ystävien kesken. Niin me ollaan niinku sovittu hänen kanssaan, että pidetään niinkö, nyt hiljaa. Että pidetään niinkö samaan aikaan niinkö tää meet and greet. Että niinkö sit meidät näkee niinkö samaan aikaan. Ja se pop-up meet and greet on siitä jännä, että sille on niinkö semmoista paikkaa, että me saadaan itse päättää se paikka, missä me pidetään se. Ja me ei vielä tiedä sitä, koska tietenkään me ollaan oltu siellä tapahtuma-alueella, niin me ei tiedä, että missä sen oikein niin voi pitää. Mutta jos seuraatte meitä Instagramissa tai todennäköisesti Snapchatissa, mun Snapchat on tämä. Ja jos mä laitan Emilin johonkin tähän Snapchatin, niin sitä kun siinä päivän mittaan seuraan, niin kyllä saatte tietää, että missä tämä meidän pop-up meet and greet sitten on. Liikun siellä ainakin Teemun kanssa. Teemun ja Emilin ja sit niinkö näitten kumppanien kanssa siellä liikutaan. Että niinkö varmasti niinkö, jos ette siihen meet and greetiin pääse tai kerkee, niin varmasti niinkö näkee muuallakin. Ja mä tullaan sit tosiaan niinkö, mitä mä teen? Tullaan myös sitten lauantaina, että älkää kyllä te näette mut, jos te haluatte nähdä mut siellä. Että kyllä niinkö varmasti näkee. Koska mä oon siellä niinkö aamusta iltaan molempin päivinä. Ja mulla on totta kai siellä myös tuo meet and greet, se on Nyksin kanssa, se on lauantaina. Ei mulla sit, tossa oli vaan niinkö tämmönen informaatio, eli perjantai 12. päivä, kello 5-6, Hartwall Areenassa. Paikkaa en tiedä, mutta jos seuraatte mua tai Emilia Snapchatissa, niin varmasti niinkö siellä sitten niinkön tarpeeksi ajoissa saatte. Ja se on vielä, että siellä mä saatin joku sähköposti, jos on, että tulee joku punainen ilmapallo. Mut mä en sit tiedä, että minkä kokoinen, jos on sitten tämän kokoinen, että näkeekö sitä. Mut niinkön, katsokaa nyt, jos niinkön näkee joku punainen ilmapallo jossain, niin siellä sitten ollaan. Ja toivon, että näen kaikki teidät siellä. Ja kaikki teidän kaverit, jos olette tulossa, laittakaa kommentteja alas, että ootteko tulossa. Jos ette ole tulossa, niin tulkaa. Oikeasti noin liput, joo, 33.50, vai mitä se oli? Se on rahaa, jos vielä pitää niinkö matkustaa niinkö kauempaa. Mut sit kun miettii, että mitä siihen niinkö saa, että jos niinkö oikeasti haluaa niinkö hyvään tapahtumaan päästä, koska mä en ole koskaan ollut, mut siis on kuullut, että siellä on niinkö, on kattonut videoita, kuvia, mä oon niinkö tutkinut tätä asiaa, niin on niinkö mahtava tapahtuma tulossa.
toivottavasti, niinkö, en nyt lupaa mitään, mutta niinkö, ainakin niinkö, mitä tässä on lukenut, niin paljon niinkö, tänne eteen nähdään niinkö, töitä, että tulee niinkö, mahtava tapahtuma just niinkö, teille, että teille tulee niinkö, ihana 2 päivää Hartwall Areenalla. Toivottavasti nähdään sitten siellä, eli nähdään ihan pian. Ai niin, se mun piti vielä sanoa, reason, eli syy, miksi mulla ei ole tullut video yli kuukauteen nytten, on yksinkertaisesti se, että mun tietokone on päättänyt, että se haluaa antaa mun editoida videoita. En tiedä miksi, mutta mä en saa editoitua videoita. Mutta tähän tulos muutos, koska tänään on tiistai, toinen päivä. Käyn huomenna ostaa uuden tietokoneen, MacBookin. Mä oon kuvannut videoita, mutta mä en oo saanut editoitua niitä, mutta sit niinkö tulee taas niinku tasaisin väliajoin, ei ehkä kerran viikossa, mutta kuitenkin silleen niinku, että tasaisin väliajoin. Ja just sen takia, jos et ole tilannut kanavaa, niin kannattaa tilata kanava, koska mulla ei tuu niinku kerran viikossa. Mä voin sen sanoa, mulla ei tuu kerran viikossa videoa, mutta jos sä tilat mun kanavaa, niin sit sä saat niinku heti tietää, että koska mulla on tullut video, ettei sit tarvi niinku etsiä silleen vaikeesti. Nähdään ihan pian teidät siellä toisella puolella ruutua. Ja täällä me ei kohta nukkumaan. Ja pitäkää hauska päivä, yö, ilta, aamu, mikä siellä onkaan. Ja nähdään sitten seuraavan kerran, kun tulen sinne Hartwall Areenalle ja sinnekin tulet sinne siihen asti. Bye! Mulla on nyt huulipunaa huulle, ei kun sormu, ihan sama. Bye!